360 tilausta 30 tunnin aikana. Oscar Blue on tyylikkäitä sinivalolaseja ja silkkisiä unimaskeja valmistava brändi täältä kauniista Lappeenrannasta. Me pidetään meidän ihanille seuraajille noin 4 kertaa vuodessa alennusmyynnit, jonka aikana tulee suuri osa meidän verkkokauppatilauksista, koska suomalaiset rakastaa alennuksia. Tässä päästä seuraa mun aamurutiinia ja behind siis pätkiä päivästä, jolloin tilauksia todella riitti. Toimistolla oli aamupäivällä muut jo ahertamassa ja sit meni itekin alkulämmittelyn kautta pakkaamaan. Siinä sitten fiilisteltiin, pakattiin 70 € edestä muumiteetä teidän lähetyksiin ja kuunneltiin Cheekkiä, kunnes me tajuttiin, että sähkökatkos. 6 tuntia koko toimistorakennuksessa. Miksi just tänään? Pakattavaa jäi siis vielä yli 100 tilauksen verran, mutta ei sitä auta kun lähteä kotiin odottaa huomista. Siinä sitten kokkailtiin nopeat iltapalat ja katsottiin